4 kappaletta cover-biisejä purkkiin ja 3 päivää oltiin ja Ratke Rempassa studioelämää vietettiin sinne. Vanhaa heviä ja uudempaa. Me vähän on puhuttu, että jos nyt teidät tässä Saksan rahasto toistaiseksi ihan rauhaa, että teet täällä Suomessa. Ja se on vaara, että mihin studioon mentäs. Ja sitten tietenkin, että kuka me siihen saatais tuottajaksi. Ne on vielä vähän se auki olevia kysymyksiä, mutta Suomessa kuitenkin tullaan tekemään tämän seuraava levy. Minä uskoisin ainakin, että se tulee astetta rankempi kuin tämä Frozen oli. Mutta eihän sitä vielä tietenkään tiedä, kun ei ole muutama biisi vasta tehty sille. Mutta niiden perusteella niin uskoisin, että se tulee rankempaa tavaraa. Mutta tietenkin melodisuus on mukana hyvinkin vahvasti vielä. Ei sitä passaa pois jättää. Sentencedin tuotanto on aika synkkää. Onko tullut mielenkiä tehdä vähän iloisempia biisejä? Ei ole tullut. Ja no synkät biisit, ne on vaan mitä tulee. Ottaa kitaran kättä ja ram, niin se on mollivoittosta. Teillä paljon ilosta hilipotusta löydy. Onko tämä jotain pohjoisen angstia? No en mä tiedä, niin se saattaa olla osaksi sitäkin, mutta sitä on varmaan niin ahdistuneita heppuja kaikki, että sieltä ei irtua yksinkertaisesti yhtään mitään iloista rallattelua, että se on siltä pohjaltavaa, että ai. Mä vähän vaihtelin, että pienemmät on semmosia vähän vajaa 1800 klubista sitten sinne 2500-3000 semmosia isompia saleja sitten. Siltä väliltä. No festivaalit, siellähän on väkiä kupivua, että Dynamohan on aika iso festivaali ja sitten syksyllä käytiin Wacken Open Air -festivaalilla ja en tiedä yhtään paljon, siellä oli porukkaa, mutta paljon. Jännittääkö sua nuo keikat ollenkaan? Kyllä ne aina jännittää, onneksi. Sitten jos ajatellaan, että joku on pielessä, jos ei jännitä ennen keikkaa ollenkaan. Ja se viimeistä siinä vaiheessa, kun menet sinne lavalle ja intro jutise, niin siinä se vähän perhosia vattan pohjansa, niin jotakin on vialla. Että kyllä se antaa aina sen oma säväyksen siihen pikku jännitys. Hyvä keikka on tietenkin sellainen, että itsellä on hyvä fiilinki siellä ja nauttii täysillä sitä soittamisesta. Tietenkin jos sitten huomaa, että soundit on yleisölle hyvät ja yleisö on mukana ihan kympillä, niin se innostaa vielä entisestään sitä fiilistä siellä lavalla ja silleen, mutta yleensä ihan hyviä keikkoja on kaikki. Keikan jälkeen tietenkin on luonnollista tunnestetasapainon säilyttäminen ja kyllä, mutta ennen keikkaa siellä on tekeminen aika vähissä.
tämä homma koskaan kyllästyttänyt niin, että olisi tehnyt mieli pistää pillit pussiin? No ei. Kyllähän tietenkin välillä tulee aina sanottaa vittu, että ei tätä jaksa enää, mutta ei se nyt ihan tosissaan ole. Että ei vielä ole niin paljon alkanut pituutta missään vaiheessa, että olisi valmis heittää passon kaappia sinne. Kyllä se on varmaan tahkoa vielä niin kauan kuin sormet taipuu, niin vetää hommaa. Mikä saattaisi olla semmoinen viimeinen niitti, että miksi lopettaisit tämä homma? Viimeinen niitti. Ja no se on sitten, kun yllättää itsensä soittamasta jossakin tanssiravintolassa jamppatuumisen koottuja hittejä. Siinä vaiheessa sitten voi sanoa itselle, että kiitti, nyt tämä soittaminen saa riittää. Joku on joskus sanonut jonkun bändin jäsen, joka on keikkaillut teidän kanssa, että te olette semmosia hiljaisia juroja miehiä, jotka keikan jälkeen takahuoneessa vaan kaivaa nokkaa ja joo viinaa. Pitääkö tämä paikkansa? Kyllä se aika pitkälti pitää paikkansa, että me ei olla ehkä ihan niitä sosiaalisemmasta päästä, että ei jakseta puhua päläpättä ja kysellä kuulumisia niin kauheasti, että mieluummin istuttaa ja jättää leijonaviinaa esimerkiksi oikein olan takkaan. Rentoutuma sillä tavalla.